se on näkyy vaan valkosta tässä suomantolla kuvalla tää valkosta. Se on päivän kakkara. Laita päivän kakkara Markku. Kiitos. Kiitos. Ja sitten on sinikello ja anna ne sinikellopuolet. Nämä on kato sinikello. Oho, tämä sinikello vähän muokaat. Se ei ole hyvä. Tässä on sinikello. Ja tässä on apilan kukka. Laitatko sen vielä? Vielä apilan kukka laitetaan. Apilan kukka. Apilan kukka. Joo. Makkara kukka. Joo. Onko se makkara kukka? Päivän kakkara kultaseni. Ja se on hiiren virna. Hiiren virna. Hiiren virna. Noin. Ja nämä, kato, nämä vaalean siniset, nämä on lemmikkejä.